meille nyt, että kenelle taidatte tehdä ystävänpäiväkortin. Ja me tässä videossa opetetaan teille tekemään meidän mielestä tosi kaunis ja ihana ystävänpäiväkortti. Mut ennen sitä, kun tosi moni on kysynyt, milloin meillä on meidän seuraava meet and greet, niin se on 16. päivä Hyvinkäällä ja sitten 17. päivä täällä Lahdessa. Et voidaan laittaa siitä lisää tietoa tämän videon kuvaukseen. Toivottavasti nähdään nyt heti tulevana viikonloppuna. Nyt mennään tähän ystävänpäiväkorttiin. Ja sä tarvitset pinkin tai punaisen paperin, sitten valkoisen paperin siihen korttipohjaksi. Ja sitten pieniä paloja jostain muusta valkoisesta paperista, kun me ei haluta käyttää kokonaista, koska me halutaan säästää luontoa. Kun me käytetään semmoista, mitä on vähän käytetty. Koska me aina tehdään silleen, että me säästää kaikki, että siinä voisit käyttää uudestaan. Niin, me aina piirretään toiselle puolelle, jos aina puoli loppu. Ja sit sä tarvitset sakset, kynää ja liimaa. Eli ekaks tää valkoinen paperi ja se korttipohja, eli taitetaan se puoliksi. Eli kato, että ne reunat on yhdessä. Ja sitten vaikka kynnellä voisi. Tähän paperiin piirretään sit sydän. Johonkin reunaan. Piirtäkää sydän, joka on suunnilleen 10 sentin kokoinen. Sitten leikataan tämä sydän. Jos te haluatte, te voitte piirtää tähän keskelle viivoja. Ja me kohta näytetään, mitä se tarkoittaa. Aloita täältä alhaalta. Ja sitten suunnilleen noita ääriviivoja pitkin, suunnilleen 1,5 senttiä pois siitä. Niin sitten jatka sitä viivaa tuonne keskelle asti, että se on vähän niin kuin sydänspiraali. Ja sit leikataan. Leikkaa niitä ääriviivoja pitkin silleen, että siitä tulee sitten tämmönen. Ja sit laitetaan sydämien päihin liimaa. Eli tähän, mihin sä lopetit ja tohon, mihin sä aloitit. Nyt laitetaan tää sydän tähän korttiin. Ja kato silleen, että sä liimaat sen tähän keskelle ja silleen, että pystyy taittamaan tämän kortin takas kiinni. Eli sen sydämen pää on tossa keskikohdassa. Ja sit laittaa toinen puoli tuohon toiselle puolelle ja sit kato sama juttu täällä toisella puolella. Noin. Ja sit kun sen avaa, sieltä tulee sydän! Nyt tää kortti on valmis ja siihen voi kirjoittaa tänne etukanteen sisälle tai vaikka takakanteenkin. Niin. Ja kiitos kun katsoitte tän videon ja kertokaa meille, että aiotteko te tehdä tän sydänkortin jollekin. Ja toivottavasti nähdään siellä meidän meet and greetissä. Ja peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, jos te vielä tilanne ja kertoja kavereillekin. Ja muistakaa seurata meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!